Moikka! Tosiaan meitä ei olekaan näkynyt pitkään aikaan tällä kanavalla, ja tää kanava on muutenkin ollut aika lailla kuollut tässä viime aikoina. Joo, me käytiin katsomaan meidän vanhoja videoita ja päädyttiin siihen tulokseen, että piilotetaan ne kaikki ja aloitetaan alusta. Elikkä aloitamme suoraan puhtaalta pöydältä ja niin kun, että se mitä tapahtuu joskus tällä kanavalla on historiaa. Tosiaan me ei haluttu poistaa niitä videoita, koska me varmaan tullaan tulevaisuudessa tekemään semmonen video, missä me niin kun, katsotaan niitä vanhoja videoita. Mutta kuitenkin piilotettiin tekemään niitä. Meillä on tosi paljon ideoita tätä kanavaa varten ja mä lähdetään innokkaana toteuttamaan sitä. Woohoo! Meillä on suunnitelmissa esimerkiksi mun ja Tessan yhteinen testailusarja ja kaikkea muuta erittäin eeppistä. Perus My Day-tyyppisiä videoita ei välttämättä tule niin paljon kuin mitä vois kuvitella. Ja just silleen, että me ollaan pyhitetty tää kanava niinku tavallaan kaikille muille videoille. Että kun mullakin on oma blogikanava, mä teen sinne mun arkielämästä, niin sitten tänne voi tulla just enemmän kaikkia testailuvideoita ja sitten kaikkia haasteita ja sellaisia hauskoja videoita tai sellaisia erilaisia videoita. Okei, tässä videossa meidän oli tarkoitus kertoa itsestämme asioita, jotta te oppisitte tuntea meitä yhtään. Niin, että ette ala vaan seurailla jotain ihan random videoita, vaan että tiedätte vähän tällaisia ihan perusjuttuja meistä. No, eiköhän tsekata millaisia tyyppejä me ollaan. Ja alkuun voisin sanoa, että me ollaan molemmat 15-vuotiaita. Ja me aloitetaan siis nyt syksyllä ysiluokkaa. Me ollaan myös samalla luokalla. Ja ollaan parhaita kavereita. Mä harrastan mangan keräämistä, cosplaytä, runoilemista, maalaamista, piirtämistä, laulujen tekemistä ja kitaran soittamista. Mitähän mä harrastan? Ainakin piirtämistä, nörtteilyä, lahnaamista ja kaikkea anime manga shittiä, pelien pelaamista teemässä. Eli erittäin nörtti ihminen minulla on tässä mun mielessä. Tutustuttiin nelosluokan puolivälissä eli joskus vuonna 2012, kun mä vaihoin kouluun ja tulin sen kanssa samalle luokalle. Olit kyllä niin onnekas. Voi kyllä. Meillä jotenkin löi heti kemiat yhteen tai silleen, että me jotenkin huomattiin heti toisistamme, että tossa on hei samankaltainen ihminen ja silleen, että synkkäs tosi hyvin. Ja itse asiassa ensimmäinen asia, mitä mä taisin sanoa Tessalle oli, että hei, tuut se pelaa meidän riisikakkuhippaa. Me siis oltiin keksitty se samana päivänä se leikki ja sit me oltiin vaan silleen, otetaan toi uusi tyttö mukaan. Ja oikeastaan meillä oli meidän toisen kaverin kanssa itse asiassa riita, että kumpi on Tessan paras kaveri, ja Tessa oli ihan paniikissa, että apua, mitä täällä tapahtuu. Me molemmat kuulutaan moniin fandomeihin, koska me ollaan tällaisen ihme fandom-pupuoravia, että me ollaan joka fandomissa oikeesti. Haluatko vähän kertoa, että missä fandomeissa me ollaan? No siis, me ollaan tosi monessa samassa fandomissa, mutta meillä on monta myös semmoista eri fandomia. Yhteisiä fandomeita meillä on ainakin Sherlock, Supernatural ja Steven Universe. Onko mitään muuta? Harry Potter. Harry Potter. Kyllä. Harry Potter. Ja Hobbit on kanssa. Silleen, Hobbit. koska sä tykkäät Legolaksesta. Tää on nyt vähän noloa tälleen videon loppupuolella. Mut tosiaan me unohdettiin sanoa meidän nimet. Elikkäs aloitetaanpas nyt. Minä olen Julia. Ja minä olen Tessa. Okei, toivottavasti se tuli nyt selväksi. Oh my god. I'm Tiger! Jos mahdollisesti olette nähnyt meidän jotain vanhoja videoita, niin meitä on normaalisti 3. Julia, minä ja yksi Emmi. Wow. Ja tosiaan Emmin osuutta me ei vielä tiedetä näissä videoissa. Tai silleen, että me ollaan kysytty, että haluuks Emmi jatkaa vielä Otaku Sisterseissä. Mutta katsotaan nytten, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, ja luulen, että tulee niin joku video, missä Emmi on, mutta en ole varma, että haluanko hän vielä niin jatkaa silleen osana Otaku Sistersia tai silleen jäsenenä. Onko se oikein sana? Joo, mä luulen, että tämä video oli nyt tässä. Kiitti kun katoitte. Me nähdään ensi videossa. Ei kyllä yhtään tiedä, milloin semmoinen seuraava video mahdollisesti olisi tulossa. Näin. Mä en tiedä miten mä lopetan tän, koska mä oon tottunut lopettaa mun omat videot silleen. Nähdään ensi videossa, moikka! Mut mä en nyt voi tehdä sitä. Tää ei oo mun kanava. Let's nähdään seuraavassa videossa, moikka!